Sitten on uusi päivä, tervetuloa. Ja nyt se lähtee suoraan matkalla kasinolle. Uberi tulee alle minuutin päästä. Sitten ollaan taas rötös paikalla ja mennään ilmoittautumaan jonoon. Katsotaan kauan kestää, että pääsee pöytään. Viiskymppi 20 Omaha. Just aukeaa. Toivottavasti kävis säkä ja saisi paikan pöytään. Ja 2 pöytää, 2-3 Omahaa näyttää olevan. 50-20 kävin katsoa, mitä siinä on, niin oli ainakin se eilinen yksi niistä paisteista. Ja veikkaan, että on ne muitakin, koska listassa on monta nimeä ja ei ole aikaisemmin pyörinyt. Nämä paikalliset tietää, että kun paikalliset valaat on paikalla, niin syöksyvät tänne. Sain paikan, 50-20. Sitten mennään sinne. Ensimmäinen hanska, mun naapelit. Tuo avaus 55, joku maksu. Tästä on toinenkin maksu, koska mä sain lyödä 310. 3 V:nä flopille, kun tuli 2 maksua. Floppi on kongi korkea, siitä liikkuu heti SP alle. 1 kippaa minä maksan. Turnipata, hänen on padat. GG taskulle. Seuraava hanska, mulla on AKQ3 singeli. Avaan 70, saan 3 maksua. Floppi on jätkä 5-3 värivedolla. Checkinä mulle, mä lyön 80 eli pienen, saa 2 maksua. Turni 9, että mulla on nappi kiinni, kutari, ylikortit, nutsi väriveto. Checkinä mulle, mä löin 450, pannaan maksipaine, 2 paria hanskoille. Buttoni maksaa, blindi kippaa. Riveri parittaa jätkä, mä oon 400 takana, potis on se 1400, kun siellä on. Minä lyön 250. Vai 200, no jotain sellaista. Pihu menee tankille ja 10 sekunnin jälkeen nostaa kortit näin ylös ja siinä vaiheessa tiedän jo, että eikä se nyt kippaa ja niin hän tekee. Tuskaili missä tuo vetoa. Sitten meillä on tuossa vain vauhtiveikko pöytää. Hän avaa, tulee välimaksu, mua on AKJ7 duppeli. Minä siihen lisää 410. Hän maksaa se 1 kippaa. Vai mitä, no heads upina anyway. Ei nyt ole mikään paras mahdollinen floppi, mutta kun on 7 korkea, eli mun on kärki kiinni, aina pakko mennä. Minä menen, hän miettii, tuskailee hetken ja maksaa KKJ6. Ja se on maalissa hyvä. Taas taskulle. Joo, 10-20 Omahaa. Pöytä on ihan hemmetin pehmeä. Toki se vähän huono, niin tosta lähti ne papat. Pöytä kun alkoi, niin mä olin siis pöydän ylivoimaisesti nuorin pelaaja. Pari tuntia pelattiin, sit yksitellen poistu nämä niin sanotusti hupipelaajat, paistikkaat, kundit, mutta edelleen hyvä pöytä. Ja en ole kuin 2800 perässä. Well played, Tepi. No ei se onneksi ole kuin 140 BP:tä, mutta se kun on ottanut vissiin 4 piniä turpaa, niin se tuntuu vaan pahemmalta kuin se todellisuudessa on. Tulee avaus. Mä oon kutoffis 10-8-6-7 singlellä. Otan multiveena flopille. Floppi on 2-3-7 värivedolla. Check ne mulle, minä check back. Turnii parittaa kärki, tripsit. Sieltä lyödään 50 alle. Tää on semmonen ihan superpaisti. Eilen pelas 2-3. Ensimmäistä kertaa varmaan pokeria eli, tai teksua voinut vähän pelata, mutta ei osaa arvottaa käsiä. No hän lyö 50. Maksu. Minä siihen 300. Avaaja kippaa, välimaksaja maksaa. Toinen maksaja Ranskasta. Ammattipeluri ilmeisesti kyllä kuin mikä kippaa. No Riveri on keskivertoa parempi, koska on 10, ei tuu värimaaliin. Hän check, minä pet 450. Hän menee pitkää tankkiin, hän löytää check race, minä maksu. Ja hän sanoo heti, you win. Hän on kappas. No sit on taas sama vauhtiveikko kuin aikaisemmin, hän löi 75. Minä pääsen potittaa 2500 S:llä. Muut kippaa, hän maksaa SPR vähän yli 1. Floppi 5-4-2, eli mulle suora.
Potitan hän sisään, maksan hänelle on värinveto, kutari, turni, jätkä, riveri, 6. Joo, joo. Onnea. No sit tulee toinen illan iso. Mikä mun S90-4, kun se nyt oli. Joku sen tyylinen duppeli. Limppi, buttonet 95, minä maksan. Sieltä tulee BP, sitten tää mies, kuka checkreissas mua bluffina riverin. Hän potittaa 410. 2 maksua, no minä saan kloosata actionin. Maksu. Floppi S94. Mulle top 2. Mä en nyt ihan muista, oliks mun 3 pariakin siinä. Minä check. Pre-aggressori 600 tonni 700 pinosta. 2 kippiä mulle. Mietiskelin siinä, että maksu vai survominen. Totesin, että kun hän nyt oli kerran jo jäänyt pillistä kiinni, ja jos mä ton maksan, niin mitähän pillejä se löysi turniin. Eli ajattelin, että hän olisi sen verran järjissä, että hän ei pillitä mun maksun jälkeen turneja. Eli survotaan itse sen takia, että hän ei saa mitään ilmaisia runnereita kautta turniosumia, jos on jotain KKQG-tyylisiä. No, minä menen keskeen. Niin kuin näette, hänellä on maksukäsi. Hän maksaa. Hänellä on pieni, parempi free rolli. Tää turnii heti vatam kongi sinne. Voi voi, voi voi. Aikamoinen kuuleri. Floppi. Tolla actionilla. Sitten mulla on jätkä, 89 single. En muista, onko tässä video tupla, mutta se oli single. Avaan. 4 veinä flopille taidettiin mennä. Jätkä 95 kahden hertalla. Siit Aasian vauhtiveikko. Pistää heti vauhtia potillinen. Vakkari äijä maksaa. No, nutseella me potitetaan siihen. Aasian vauhtiveikko menee loput sisään. Tää kolmas äijä miettii pitkää kippaa. Kippi kelpaa hyvin noin vedokkaaseen pöytään. Toiveet peräät blokkasivat toisiaan. No, hänellä on vetopeli, hän sanoo heti. Ja turni, joku plankko, riveri, rouva. Siinä olisi ensimmäinen kysymys, osuitko? Ja hän sanoo, en osunut. Ja jätkä setti, rahat tänne. Kasinolle matkalla ja nyt ei anneta Kalakallelle mitään saumaa. Kerro jotain itsestäsi. Mikä mies? No, tähän väliin editistä, niin Kalakalle on tosiaan vielä niin ujo kameralle, että ei saanut käyttää tähän. Mutta saisi lähettää terveisiä, että Sydneyn pelit on kivaa ja helppoa ja hän on upissa 4500 dollaria. Pääsin heti pöytää pelinä 2-5-10-20 ja aikamoisia vauhtiveikkoja. Vauhtiveikot on tosiaan vauhdissa ja kännissä ja ties missä. Onko ottanut jotain muutakin, en tiedä, mutta elävää on peli. Kiva olisi saada napsuteltua jotain osumia. On toki aika ohutta, kun 50 BB tää on maksi sisäänosto, niin rahat menee herkästi sisään. No, sitten ollaan uudessa päivässä pelinä 2-5-10-20. Se on kivan kuulonen peli. Mun oikea puolella tässä hetkellä istuu semmoinen jantteri, että hän lyö aina 30 ihan sen takia, kun tuolla on vain yksi straddle sallittu, eli tuo 20 reissu on dedi, niin hän lyö 30 sen takia, että dedimiehellä aukeaa eloa pimeänä. Käytännössä joka käteen tässä vaiheessa. No, hän lyö 30. Mä oon istunut just pöytään, onkohan mä tullut BP:stä vai mistä tulinkaan mukaan. Mä oon AKKT singeli, kongin korkee. No, minä potitan 125. Blindest maksu, vauhtiveikolta, joku muu maksaa. Niin, straddle maksu, tää dedi maksu. Ja sitten tää mun oikea puolet maksaa, 4 vei. Floppi on mulle nutit, kurko, jätkä, joku värivedolla. Check, check, check. Tälle mun oikealle pari checkiä. Hän lyö 300, mulla on 599 pino, tietenkin. Minä siihen allin 600. Sitten tää, tai 599. Sitten tää kaveri vasemmalta tiedustelee mun tarkan summan, toteaa, että ei aukea sille reissusaumaa sille. Kolmannelle, no hän maksaa. Tää maksaa, tää mun oikealta. 3V turni. Turni S. No, siinä vaiheessa tää menee allin. Tää kippaa. No, riveri, plankko. En pärjää. Kohtuu hyvissä olin kuitenkin. Hänen AGT:tä vastaan. Flopilta. Taskulle. Siit mun oikeat puolet on taas löyty
minireissu 40, että aukeaa dedimiehelle. No minulla on AK75, potti 150. Tulee sieltä dedimieheltä maksu. Sitten tää on mun oikean puolen vihu. Mä en oo itse ihan varma, katsoks hän edes korttejaa, kun hän miniklikkaa 300 takas vastapalloa. Mä en oo siinä vaiheessa varmaan, että tiesikö hän mitä hän on. Mä no jos se ei se tiedä, niin mun AK75 varmaan pelaa aika hyvin. Eli minä lyön potti. Dedimies oli pot committed, hän maksaa. Ja tää mun oikeat maksaa koleveinä. Ja ranautti on siinä. Ja kurko 544 singelille. Potti pikku värillä. Onnea voittajalle. Taskulle. Sitten tulee limppejä, mua singeli ässät. Minä lyön PB:stä 130. 4 maksuu 5V:nä flopille. Floppi on käytännössä niin hyvä kuin voi olla. Mulle kärki kiinni. Nuts väriveto yli pari. No minä meen oolin. Vähän alle potillinen. Tulee pari maksuu. Sököttelevät sen jälkeen maaliin. Ranautti on tossa. Turni parittaa kutonen, kun se oli. Nyt unohin itse asiassa ranautin ihan kokonaan. No anyway, joku. Ja maalissa mun kaksi paria oli hyvä muistaakseni. Eli ässät voitti. Sieltä sit, niin oli siis noin 3 korttia. Molemmilla näyttivät, eli suoranvedot, ei värinvetoja. Ja sit tässä näkyy nyt sitten, mitä se oli, kun mä panin niille blankot, neljännet kortit, mitä mä en tiedä. Niin 56% 3V:nä flopilta itselle. Eli iso EV plusmerkkinen tulos. Ja nyt se realisoitu tällä kertaa. Sitten on taas gambleri siellä. Löykö pimeänä 30 vai miten olikaan, mutta anyway, minä maksan kongeilla. 5V flopille, floppaan nutit, kurko 97, check. Gambleri, täällä äijä oli siis aikaisemmin mun oikealla, nyt hän on vaihtanut mun vasemmalle. Hän potti 150, yksi välimaksu, no mulla on nutsee potti, vai 600, no, en löynyt pottia, mutta löin 600. Gambleri, allin 950, kolmas äijä kippaa. Minä maksan turnii 5, suorat maaliin, riveri 7. Mulla on käytännön nutit. Vihulla oli 9 setti. Epäonnekasta gamblerille. Epäonnekasta. Sit illa iso. Minä limppaan ässät. Gambleri mun vasemmalta lyö 60. Mutaa maksu, minä maksan. En muista moni vei oli, mutta on ässä jätkä 3 värinvedolla. Mulla on nutit. Tsekkinä gamblerin buttoni, hän lyö 200. Mä lyön 800. Taisi muut kipata. Mä lyön 800. Gambleri, insta, merkit keskeen sylkäsee sinne. No, maksu. Sit kädet ristis, koska tämän jälkeen joutuisi vissiin mennä kassalle. Tai on aivan merkkejä taskussa. Turni, 6. Riveri, 2. Mun second nuts. Näytän. Ja vihu aivan tilois näyttää sieltä kurkojätkä risteillä. Eli keskisetti, nuts värinveto. Pikku kuuleri kerrankin tähän suuntaan ausseis. Tarvii pikku tauon. Pitkä tovi pelattu ja vauhtiveikot lähti. Peli on pelannut siis 2-5-10-20. Nyt kun nää lähti, niin meillä ei ole enää 20 dediä. Eli nyt peli pelaa aika paljon pienempänä. Niin vaikea vähän asennoitua, kun kämlätty tossa 5 tuntia silleen, että joka potis on satasia keskellä. Ja nyt kun on kypin Stradle, kukaan ei reissaa, niin siellä onkin enää kymppejä keskellä, niin on vähän sellainen, että pitäisiköhän lähteä himppe. On tällä hetkellä upissa joku 5 tonnin stäkki on edessä ja mä taisin olla noin 1900 sisällä. 1600 olin sisällä siis, laskin tässä päissäni. Eli semmonen 3,5 on suurin piirtein upissa tällä hetkellä. Nyt pikku pausti, täällä ei tosiaan taukoa saa pitää. Potkitaan pöydästä pihalle, ei oo mitään ruokataukoa. Et jos lähet ruokikselle, pitää ottaa merkit pöydästä. Sit kun palaat ruokikselta, kun oot ilmoittanut, että lähet, niin sit sut laitetaan jonon keulille. Et ekaks pääset listalle siinä vaiheessa, kun palaat ruokatauolta. Ei oo mitään ruokahuoltoa pöytiin. Ja tässä on muuten kuva otin, nyt on perjantai-ilta. 10 pöytää, 2-3 teksua, 5-6 pöytää, 2-5 teksua ja sitten on vielä isommatkin pöydät. Yksi pöytä pyörii, 5-10 ja 10-20 vai mikä se olikaan, näkyisin kuvassa. Et ihan hyvät teksuactionit heräs eloa viikonlopuksi, että aivan eri meininki teksun osaltakin kuin viikolla. Eli teksupelaajille voi suositella Sydneyä. Tietämättä pelien tasosta, mutta se, että näin monta pöytää pyörin, niin pakko olla hyviä pelejä.
Minä limppaan 10-10-8, joku limppaa Buttoni vai SP Shortstackin lyö 115 suurin piirtein. Vierestä maksu. Minä maksan, kun tiedän, että mun vasemmalta ei tule lisää. Hän on niin passiivinen asia, hän maksaa. Floppaan nutsit, 10-5-6 Rainbow. Top set, kutari. Shortti menee allin 165. Seuraava äijä lyö puolet pinosta oli 400. No siinä vaiheessa mua on helppo visio. Pistää merkit keskelle. Aasia miettii pitkää, hän kippaa. Ja sitten kuka löi puolet keskelle, niin maksaa. Ranautti, turni, kongi, riveri, S. Mä oon siivaista, rahat tänne. Rahat tänne aika usein. Minä näytän kymppisetin. Vihu näyttää S-setin. Biitti ei sinänsä harmita, mutta mua harmittaa se, että vitsi, mitenhän voi palata ässät noin hienosti ja saada palkinnon, ja sit minä olen se sivullisuhri. Miksei se vaan potita priissä, pääsee heads-uppiin sortin kanssa. Ai ai, sit tää ei auttaa mut täydet tuplat. Hienosti pelata ässät. Sitten mua on ässät. Onko Buttonilla? Akkakorkea singeli suitti. Tulee limppe ja minä olen vahalle potin, eli 100. 3 maksua, 4 vei flopille. Floppi, akka, 10, pieni, rainbow. Tsekkinä mulle. Mä lyön 200. Pari kippii. Yksi äijä maksaa. Turniin rouva. Hänellä on potillin takana about. Hän check. Minä siihen. Potti. Hän tuskailee 3 sekuntia maksaa hänen KGJ:llä. Mikä ihmeen tuskailu toi on. Hänellä on 32 pinnaa ja riveri realisoi sen, koska se on 8. Joo, joo. Sitten mä oon taas naapelit. Minä lyön 80, 3 maksua, mennään 4 veinä flopille. Floppi on S10-8 Rainbow. Sieltä SP vai blindi liidaa heti 200. Tää suoranvetäjä välimaksaa, no minä lyön siihen vähälle potti, eli 1000. SP, allin, suoranvetäjä maksaa. Turni, padang. Kappas. No, mua on väriveto, vihu, check. Mä oon sivaista, jaa. Siellähän on suoran vedot kerran kerrasta, aika usein se osu, mutta kai tämä nyt silti pitää lyödä, että ei anneta siihen ilmaisia kortteja silloin, kun se on jotain missannut. No, minä menen sisään, hän maksaa. Tällä kertaa mulla on se 30 pinnaa, mikä äsken vihulle realisoitu. Tämä on muuten sama vihu, kuka veti ne ässät silloin hienosti mun kymppisettiä vastaan hetki sitten. Hän maksaa ja riveri blanko. Joo, sitten taskulle hakemaan lisää merkkejä. Sitten mulla on Buttoni, kun mä oon ihan lämmöissä. Mulla on Buttoni, todella seksikäs 90 akka jätkä duppeli. Limppejä, no minä potti 135. Sainko mä 5 maksua 6V flopille? Tai 5V, no anyway multivei. Floppi on 9 korkea, mulle värin veto. Tsekkinä toiseksi viimeiselle. Hän lyö allin vai mitä löikää 500. No mulla oli se 800, eli potti, minä meen allin. Sieltä värinvetäjä maksaa. Eli 4 veinä ja mulla on 25 pinnaa, eli tasa EV flipautus niin sanotusti ja turni 6. Pädän. Sellaista. Ja sitten vielä ristikin riveri, että häviän sivarin. Kello on aika lailla 3:30. Ja ketutus on aika suuri. Aika ryöstetty olo on taas. Laillinen ryöstö kasinolla. E-tonni oli nupissa ja pääty minus 2200. Fiilis on se, että aika hyvissä sai rahaa tänään keskelle niin kuin läpi illan. Ja se, että lopputulos on tää, niin se tuntuu aika ryöstetyt se olo. Toisaalta nämä on vaan näitä kalan itkuja Sidnin yössä. Että olisi kiva pitää tää mun kanava vähän positiivisempana, mutta kun illasta toiseen ottaa turpaa, niin se on vaikeeta, se on vaikeeta. Löytää niitä posijuttuja. Mut tänään oli perjantai, huomenna lauantai, se tulee vielä tähän samalle videolle ja nyt kala lähtee tilaamaan Uberia ja pelit jatkuu huomenna. Öitä. Noni, uusi päivä, tutut kujeet salille jumppaamaan, vähän kyykkyä ja muuta alakroppaa herättelemään, sen verran jumissa on tosta pöydässä istumisesta.
muuten ollaan ketutusta vaan siellä napit korvilla. Ja sit kun lauantai peli teille, oli perjantai peli tollaset hurjat meiningit, niin pakko se on tänäänkin mennä hyvissä ajoin katsomaan. Ja tarkoitus on pelata niin isoa peliä kuin vaan löytyy. So far on about $3,500 tappiolla, mikä taitaa olla noin 2000 euroa, mikä on noin 200 pp:tä, kun on vähän erikokoisia pelejä tullut pelattua. Onkin Teksusta voitolla, Teksu Tero omasta tappiolla. Mutta pelin koko nähden $4,000, niin ei ihmeellisyyksiä. Plus mututuntumalla tuntuu, että aika hyvissä on tullut päästyä sisälle tossa pitkin matka. Että skore voisi olla aika erinäköinenkin, muun muassa erinen päivä. Mut nyt pikku juppa sit salille. Ja tosiaan tuli tosi ja siistejä autoikin siinä, kun läksin menemään, niin hotellin parkkiksella vastaan. No niin. Mites lähdetään tappioputki kääntämään? On tänään otettu aamupumppi salille. Äijä teki hyvät ruuat. Ja parta piti ajaa. Äijä jätti parran, että suona on voittosessio. Parta olisi pitänyt ajaa, se nyt jäi. Jos tänään tulee vielä tappiosessio, niin sitten vedetään babyface. Et se on varmaan se käänteentekijä. Seuraava. Aurinko häikäisee ikävästi. Joutuu siristämään naamaa. Ikävä aurinko. Kyllä. Ei ole Suomessa, jos siinä näitä ongelmia. Olikin lauantai-ajan ruuhkat ja yläsillat nähtiin, että liikenne aivan jumissa, tehtiin Uber-kuskille paloista ja tämä johonkin lähelle. No häneen jätti, tuli semmoinen 20 minuutin kävely, mutta sitten löydettiin matkan varrella tämmöinen kuin Tumbalong Park. Siinä oli myös skeittipuistoja ja ravintoloita, niin täytyy joku päivä käydä siellä ja vähän tutustumassa paremmin. No sit kun on päästy takas sorvi ääreen ja tulee pari limppiä, pelinen 250, tulee reissu 50, pari maksuu minä otan, S356 duppeli, mennään. 6 veikö se oli flopille? On jo 6 vei. No, akka 3-2, minä floppaan. Nappi, nuts värinveto, kutari. Liidaan heti siihen 300, jotain kippejä ja sieltä 600 stäkki liikkuu keskelle. Akka 5-4, 10kö se oli? Anyway, pieni suosikki on hän ja ranautti on siinä, eli ensimmäinen ammus. Ja taskulle. Sitten meillä on sellainen pöydän sellainen aktiivinen nuorempi punaniska paikallisia tai ausseja. Hän on ollut tosi aggressiivinen. Tulee limppi. Hän lyö taas. No minä totean siihen, että pannaapa lisää vauhtia mun AK-GU-singelillä. Lyön 150. Muut kippaa takas hänelle. No hänpä toteaa, että eipä riitä tämä ja pistää taas lisää, lyö 450. Ja sit mä onnistuin itselleni perustelemaan, että kyllä siellä on tarpeeksi usein muutakin kuin ässät ja kongit. Eli keskelle tai maksan ja meen floppi kuin floppi. No flopilta loput sisään ja siellähän oli ässät, kun meikäläinen missaa. Sit saan singeli ässät, limppailen. Joku lyö 50, joita on alkumaksu. Minä lyön 225 limpriireissun. Mennään 3V:nä flopille. Floppi on 7 korkea, värinvedo, mitä mulla ei ole, ainoastaan ruutu S:n blokki. SPR vähän reilu 1, no siitä tulee heti vierestä alle. Potti. No, minä menen oolin. Kippi, maksu heads-upina. Turnioku, riveri, ruutu 3 täyttää värin. Ja mun maalissa suoraan hyvä. Vihulla oli 7X komboja. Hän oli sen tason peluri, että hän luuli, että ollaan puhtaassa flipissä. Ja jos mulla on värinveto, niin silloinkin ollaan melkein flipissä. Hänen 7X komboillaan ilman suoranvetoja. 2-5-10 Omahaan tänään peliä. Kalan kanssa ollaan samassa pöydässä, eli Kalkallen. Ja ollaan oltu aika lailla ottavana osapuolina. Että siellä varmaan aasialaisten keskinäinen WhatsApp-ryhmä nauraa vaan. Paisteille suomalaisille, että kyllä nämä on niin kuollutta rahaa nämä jätkät. Ei ole paljon chanssia jätetty meille.
Sitten Utki reissaa 35 maksuvälistä. Minä lyön Sillä 150. Muut kippaa takas Utkille. Niin kuin näette, hänellä on tuplasuit keskikäärmässä. Hän neljä pettaa 400. Välistä kippi. Ja nyt mä annoin sinne aasialaisten WhatsApp-ryhmään lisää keskustelua kaloista suomalaisista. Tein nimittäin aika pahat arviointivirheet. Olin aivan sata varmaa, että tää on vanhemman aasialaisen kuin kerran kerrasta naulat. Tällin, että turhan survaus sisään. Mä en itse kippaa mihinkään floppiin. Mut jos hän antaa mua jonkun sauman pillittää hänen naulat irti, minä vain maksan. Floppi kurko jätkä. 8 se oli vai 7. Hän menee oolin, minä maksan. On 20 pinnasen sisällä flopilta. Viaplay tepi. Kun mua olisi pata tässä itsellä, että helppo maksu. Tein sitten itse tuon tason virheen, niin täytyy ne jatkossa vaan mennä keskelle. Ja hän tosiaan voittaa turnin värillä potin. Sitten mä oon AK74 singelin kanssa SP. Tuo reissu 30 kasamaksu ja minä maksan, PP maksaa. Floppi S83. Mulla on nuts värinveto, kärki kiinni. Check. Kaveri vasemmalta PBstä, lyö 150. Tulee maksu. Tulee allin 170. Tulee allin 230 vai mitä se onkaan, tää S379 hanska. Ajattelin vasta, okei, että se olisi vaikka joku S8 PBllä, niin sitä vastaakin ollaan hyvissä tai huonoissa. Mut pannaan maksipaine vaan niille alkuperäiselle reissaajalle ja välimaksajalle, että sit mä saan vetää isoa pottia kuollutta rahaa mun värivedolla. Plus voin olla aika hyvissäkin niitä vastaan. No minä siihen lisää. Tää alkuperäinen reissa menee pitkään tankkiin. Loput hän päätyy laittaa merkit keskelle. Seuraava Aasia, tää oli siis Aasia, seuraava Aasia. Sama homma, pieneen tankkiin, päätyy laittaa merkit keskelle. Mä no, sitten ei muuta kuin osuta. Turnii, vitonen sillä, että mulla on oikein tuplakutari. Riverii, tuplakutari realisoituu, koska on kutonen. Mulla on sekannat suora. Näytän sen. S379 näyttää oman nutsi suoransa. Ja nää kaksi isompaa stäkkiä, kenen kanssa mulla on sivarit. Se ensimmäinen kaveri näyttää 8 setin. No tietenkään hän ei sitä kippaa, koska mulla on S settejä tosi vähän. Ja toinen näyttää 3 setin. Eli se tiedetään, että vain yhdellä oli värinveto. Näillä ei kuulemma ollut kuin yksi risti yhteensä nää 2 settimiehellä. Eli aika hyvissä oltiin 5B toki. En oo kattonut paljon mun tarkat pinnat oli, mutta siitä ei mitään väliä, koska sen jälkeen kun mä oon lyönyt, niin se on ihan sama, mitä mun pinnat oli. Mut siinä realisoitu nyt sitten EV:tä paljon. Sitten kongit, mä reissaan 80 läjämaksuja. Floppi on S-kurko joku, niin kuin näette, siellä on vastustaja inside rappi, nuts värinveto. Hän liidaa heti alle, minä otan, ollaan flipissä, hän pieni suosikki. Turni plankko, riveri suora maaliin. Näitä flippejä ei paljon tullut kotiin, ainakin fiiliksen mukaan. Toki kun katsoo jälkikäteen sitten Grand History täältä kanavalta, niin voi olla totuus toinen, mutta fiilis on se, että kun ei voita jokaista, niin tuntuu, että hävii kaiken. Sessio takana, aika meni pirun nopeasti, 7,5 tuntia. Tällä kertaa lysti maksaa vaan 200 taalaa tunnissa, eli semmoinen 1400 monttua. Kiva ja helppo. Nyt lähdetään kalan kanssa taksilla kotiin ja kala hävisi tänään vähemmän, niin joutuu maksaa taksin, eli saan siitä vähän reikpäkkiä, kun menee taksi sinne osoitteeseen. Se oli sellainen video, jos hei tykkäät kontentista, paina tykkää, ota kanava seuraa tai muuta kuin morroo.